Heippa kaikille. Meillä on tänään vieraana Intossa Maria Jaakkola tuolta Sykistä, eli seniori-yhteiskoulusta, ja Maria on opetetissä. Kerro, mitä opetetti tarkoittaa? Opetet tarkoittaa sitä, että Seinäjoen opettajilla kolmannesta luokasta ylöspäin aina tänne lukioon asti ja myös rehtoreilla on mahdollisuus käydä yksi kerta lukuvuoden aikana, eli 1-2 päivää, työelämään tutustumassa seinäjokelaisessa yrityksessä tai oppilaitoksessa tai vaikka organisaatiossa. No miksi jonkun yrityksen nyt esimerkiksi kannattaisi ottaa opettaja tutustumaan? Joo, no sen takia kannattaisi ottaa, että opettajan kautta sitten opettaja vie omille oppilaille ja opiskelijoilleen ajankohtaista tietoa nykyajan työelämästä ja siitä, kuinka hommat toimii vaikka jossain yrityksessä, niin se voisi olla yksi keino saada tulevia insinöörejä tai muita tulevaa työvoimaa sitten kerrottua niille siitä yrityksen mahdollisuuksista, mitä yrityksellä voisi olla tarjota. No niin, siis vinkkinä kaikille, että voitte hyödyntää myös tätä mahdollisuutta. Me laitetaan Marian yhteystiedot tuohon postauksen alle tekstinä, niin voitte ottaa vaikka häneen suoraankin yhteyttä, jos haluatte.